Tämän aluksen sauna. Hän nyt on. Tää on V. Onks tää joo? Tuosta. Tänne mahtuu 5. Siinä voi olla kapteeni. Käydään tutustumassa tämmöiseen huvialukseen Helsingistä. Tässä on veikeä historia, tää on tosi vanha. Tässä tää on ollut puupaatti aikanaan, mutta metallikaarilla. Ja siitä on sitten tehty tällainen alus. No nyt sitten tämän aluksen historia on aika veikeä, koska tässä nyt on kuvia. Kerros nyt jotenkin lyhyesti, mikä tää tarina on. Tarina on sen kaltainen, että mun veli Joensuussa näki tämmöisen rungon teollisuushalin pihalla ja se oli myynnissä 1,5 tuhatta markkaa. Ja on tuotu Varkaudesta VR:ssä tämä sieltä pohjasta ne piti ylös, että niitä on ollut 4. Niin se oli upoksissa siis tuo runko ja se on nostettu ylös sieltä, joo. Aivan. Ja mä ostin sen sitten ja sitten se oli 5 vuotta Joensuussa Iiksen, niitä oli semmoisella pellolla, missä tuo kuva on. Ja sieltä siirrettiin 2003 Savonlinnaan Inkilänniemeen, missä se tehtiin. Ja vuonna 2012 pantiin veteen. Joo. Ja tää on sitten kuva siitä välivaiheesta. Ja tää on tosiaan ollut siis niin kuin rautarunkoinen puulotja. Just, rautarunkoinen puulotja. Paikalliset epäilivät, että se on siitä 20-luvulta. Joo. Onko mitään tietoa, mikä sen käyttötarkoitus aikaisemmin on? Joku pieni rahtipaatti tai... Ei, kun se on siis lotja, mitä on hinattu. Niin lotja aivan jo, että siinä ei ollut moottoria ollenkaan. No just näin. Mutta se, että siinä oli joku yrittänyt tehdä siitä ilmeisesti huvikäyttöä, että siellä oli 2 vannosputkea laitettu sinne, mutta ei mitään muuta ole tehty. Just näin. Sen perusteella Varkaudesta voisikin löytyä joku, joka tietäisi alkuperäisen nimen ja ehkä muuta historiaa. Eli nyt jos Varkaudesta joku muistaa tämän rungon, jos on 2 vannasputkea. Ja 2 vannasputkea, että joku oli aloittanut tekemään, ja ottakaahan yhteyttä. Tuohon alle voi kommentoida ja me välitetään tieto eteenpäin sitten. Ja tuossa kyltissä taisi ollakin omistajan nimikin ihan, niin siihen voi ottaa totta kai yhteyttä suoraan sitten, jos näinkin on. Ja tässä on nyt sitten tämä tekovaihe, eli sinä rupesit lätkimään peltiä päälle siihen puurunkoon. Ja tässä se näkyy hyvin, kun sitä on ruvettu sitten tekemään peltilevystä. Tämä on tehty öljysäiliö vanhoista pelleistä. Öljysäiliö vanhoista pelleistä. Just. 6,5 milliä paksu. Terästähän sekin on ihan käyttänyt. Siinä on kuva sitten koeajolta. Joo. Ja tämä koeajo tapahtui vuonna 2012. Aika komea projekti. Siis kyllä hatunnosto tuohon, että mä oon vanhoja laivoja laittanut, niin siis tulee kyllä kunnioitus tuohon asiaan. Ja mä luulen, että semmonen, joka tämän historian nyt sitten löytääkin tosta, niin tässä on voi olla veikeäkin historiaa. Hienoa, että runko on säilynyt. Ja jos joku tietää näistä rungoista enemmän, kuin näitä on ollut useita, ja sanoo, että VR:n, oliko se VR:n alueella vai VR:n käytössä ollut? VR:n alueettahan se koko se niemi siinä, niin rannassa. Joo, sitä ei tiedä. Joo, tämmöistä tietoa kaipaillaan, jos joku tietää, niin näin. No, tässä meillä näkyy nyt, tässä on keittiö tässä kohdalla. Mä pyörähän tästä silleen alkuun tästä. Tässä on niinku tämmönen sisätila. Tämmönen aula tai messihän tämä nyt voisi olla vähän niin kuin oikeastaan. Joo. Tämähän on niinku salonkin vene tavallaan tai laiva. Eli otetaan vielä uudestaan. Tässä on tää salonki. Tää on hieno. Ja tommoset kaarevat ikkunat. Ja huomatkaa kaksinkertaiset lasit, lämpölasit. Just näin. Sitten siellä on vessat löytyy. Joo. Asiallista. Vedetön pisuvaari. No se on aika kova sana näissä hommissa. Ei täyty septi turhaan. Meillä on kanssa paikka sille, mutta ei ole keretty laittamaan. Tämä oli itse asiassa aika halpa. Tämä on semmoinen korealainen posliini, maksoi 300 vaan. Okei. Kun ne muoviset, mitä on niin ABC, nehän pyytää 1200. No joo, niitähän saa halvemmin. No, tässä on nyt tryka. Siinä on navigointilaitteet, siinä on ruori, ilmeisesti hydraulinen ohjaus. Joo. Ja ulos tulee sitten toinen paikka, mikä on metri 40 senttinen ruori siihen. Just näin. Siinä on sitten mittaristo, Scanian kone, kielis ainakin tuo mittaristo tuosta noin. Se on 14 litraa DS. Joo, DS on tuttu moottori. Hakuvalo löytyy tuosta.
tuulasin pyyhkiä moottori. Kompassi on siinä. Joo, sitten täällä on, varustus. niin jo, VHF tuossa ja radiot ja näin. Tuossa on sähkötaulut tuolleen. Ja tässä voi sitten vetästä vaikka jos on niinku ajovuorossa ajaa, niin tuossa voi ottaa toinen vaikka pienet nokka. Niin. Näin Tässä on on. sitten näyttö. Siinä on Tuo. 3 kameraa näyttää sivulta taakse ja takanta 1 taakse. Ja Joo. yksi tulee konehuoneeseen. Kamerat on aika jees sinällään. Meidänkin mä oon ajateltu laittaa, mutta... Mä just kun mä peruutan aina siihen, niin Niin joo, se teidän paikka on siinä, joo. Joo. No sitten, mihin sitten mennään? Vie sä edeltä ja mä tuun perässä. voi mennä niin. Sun pitää tulla uudestaan, kun Joo. huomisen jälkeen tuonne saunaan. Okei. Onko se nyt Täällä on päällä vai varattu? Tai täällä on hieno salonkin tässä alallakin. Tää homma. Joo. Tää on niinku kapteenihytti. Mutta ne mahtuu 5 nukkumaan. Siinä voi olla kapteenilla paljon seuralaisia sitten. No, näyttää vähän majoitettu. Joo, no sen kun ainahan ne kuuluu ollakin sinne, kun sitä käytetään. Eihän tämä nyt ole. Ja siinä on sitten luukku vielä Niin, ulos, eikö se olekin? On. On niitä solkia. Joo. Hieno. Ja siellä on pilssitila tietenkin tuolla alla vielä Ei jonkinlainen. se Ja... ole kuin tämän verran. Joo, sinne matala. Tää on alakerrasalonki. Komiaa, komiaa. Tää on varastona nyt alakerran Joo. vessa. Eli siinä olisi niinku vessa. Sitten tästä mennään tänne saunan suuntaan. Alkaa energian käyttö, LED-valot. Joo, näihin Se on tulee hyvä. semmoset peitelistat. Joo. Sitten on kumpahytten. Hyttäjä. 2. Joo. tämmöistä paraa. Tässä on hieno hytti, tässä on mahtuu nukkuu pariskunta ihan hienosti. Se on kiva, kun on 2 ikkunaa tuossa vielä. Se näkee ihan hyvin ulos. Ei tule ahtaan paikan kammoon. Ja nämä on hienon näköisiä nämä pyöreät ikkunat näissä ovissa. Joo. Ootko ihan tilannut noin vai tehnyt itse nuo vai? Itse joo, eihän nää, kun mä ostin torista, niin nää oli 5 kappalet laaka. Joo, Ovet, mihin joo, tein noin joo. pyöreät. No sitä samaa harrastettu meilläkin aika paljon itse tehtyä. Tää on sitten semmonen, tää oli 3-osainen lasiovi. Just, joo tiedän. Joo. Otin nuo 2 lasia pois ja tähän jätin toi. Joo. Ja tässä meillä oli tämän aluksen sauna. On aika hieno. Siinä on kiuas ja lauteet ja vesisäiliö kiukaan ympärillä. Tämähän tässä on tosi kiva, kun tää on niinku veden ääressä aika lailla. Kun tuosta katsoo, niin aallot on tossa ja vesiraja on tuossa. Sanotaanko, että se on tuossa niinku 30 senttiä, 40 senttiä tuossa alapuolella. Ilmanvaihtoräppänä on siellä ja tällä tavalla. Kyllä kelpaa saunaa. Suihkun paikka on tuossa, suihkuhana ei ole paikallaan tuossa vielä, mutta näin. Tämmönen. No, tässä on tämmönen pukuhuoneen tapainen tietenkin tämä. Siinä on Siinä on varauloskäytävä ja Joo. täällä on putka. Siis sinne saa pistää. Niin, mutta se on siis... Käy sen järjestyshäiriöiset ihmiset tonne putkaan. Niin, Joo. no itse asiassa se on puusäiliö, kun palokuorma ei saa olla. Niin Just näin. puut pitää Joo. olla. Kyllä. Tää on hieno. Tää on hieno. Onko se öljykattilalla keskuslämmitys? Se on, mutta Tässä se on ei myös toimi yksi vielä. hytti. Eli tässä on niin kuin 2. yksi hytti ja toinen hytti. Ja sitten on tuolla keulassa tuo iso niin sanottu kapteenihytti. Täällä mahtuu majoittumaan tosi moni. Ja tää on Tässä on, niin tää on vedenpitävä laipio. Joo, just näin. Samoin siellä on toinen. Joo. Ja tää on Elikkä kans. vedenpitävät Kyllä. ovet. Joo. Tämä on fiksua tämä, että se turvallisuus myös ajatellaan eikä vaan pelkästään rakenneta. Niin kuin alusta. Niin jo, Sitten niin. Tässä on ohjelupotkurit edessä ja takana. Edessä ja takana ohjelupotkurit. Voi kuulostaa hölmöltä, että toistan näitä tässä, mutta että kuuluu varmasti tähän nauhalle. Näin. Hienoa ihan perusturkkilevyä. Joo, nämä on alkuperäiset. Joo, okei. Ja se on niitattu kiinni siihen, niin kuin siihen aikaan tehty. Hitsaaminenhan tuli taaskin, muistutan katsojia, että hitsaaminenhan tuli vasta 60-luvulla melkein. Joo, mutta epäilys on, että on tuo runko 20-luvulta. Joo. Joo. 20-luvulta olisi runko, joo. Joo. Komea kello on siinä ja vitsi tää on hieno kyllä. Sitten siinä on portti tuossa keulassa vielä, että tostakin pääsee, jos rantautuu niin kuin Joo, meillä on silleen päin. 4 metriä pitkä laskusilta, mikä Okei, lasketaan. joo. Tuohon tulee niinku, Joo. se on semmonen
niin kuin nostettava masto, Joo. mikä saa näihin kiinni sitten noihin Niin lenkkiin. tuohon lenkkiin ja tuohon lenkkiin, joo. Ja sitten se pritsillä lasketaan. Hyvä systeemi. Ja siinä on ankkuripeli tuolla alla sitten Joo, tuossa. siellä on ankkuripeli. Ja se oli hydraulinen tuossa ja ankkurihan on sitten niinku tuolla. Siellä Joo. on piikki. No sitten ei varmaan näe kyllä kameralta mitään. Se on. Siinä on keulapiikki. Mitäs siinä on? Siellä näkyy, Siellä on sivut tässä potkulla. siellä näkyy potkuritunneli tuossa noin. Joo. Ja se tulee ihan tuosta Joo. läpi. Ja se on hydraulinen itse asiassa joo. Siinä on vielä kytkin tuossa tai kumikytkin tuossa välissä. Ja paljon on kilowatteja, onko teho keulapotkurissa? 10 varmaan ainakin tulee tuosta. On sen verran. Joo. Niin, siinä sitä tehostetaan vähän, kun siellä on vähän liian pienet Joo. noi yksiköt, niin se ei saa Joo. kerran tarpeeksi. Joo. Vähän ulkoajopaikka. Nyt tossa on Joo. ruoripylväs ja Kyllä. keskipää. Sitten siinä on, katolle pääsee kun vetää se tikkaita lasia. Joo, tuolta pääsee ylös ja siellä on kulkuvalo tuolla. Hienosti se toimii niin kuin valolaatikkona tavallaan tässä tää reuna itse asiassa. Se itse asiassa näyttää vähän liian taakse. Niin joo, kun se tulee, kun se on tossa noin, niin se pitäisi olla niinku Tuohon pikkusen tänne, pikkutoppariin. niin on tuohon semmonen, niin joo. Kyllä. Ovi on terästä. Perästä on Joo. piippua siinä. Siinä on piippuja. Tää on komiassa kunnossa kyllä. Onko niistä kunnossa? Joo. Ja tässä on sitten tämmönen takatäkki, jossa täällä ihmiset viihtyilevät täällä. Joo. Sielläkö on pataruumi? Yritti itse, mutta ei. Täällä on lämmintä. Koneet on ollut juuri käynnissä. No nyt, katsellaanpas. Lähdetään täältä katsoa tekniikkaa. No siinä on niinku maasähkömuuntaja ilmeisesti tuossa. Erotusmuunteja. Suojaerotusmuuntaja. Se on oleellista teräspaatissa. Siinä on iso inverteri tuossa noin. Siinä on päävirtakytkimet jotenkin. Onko inverterille tuossa Ei kun nää ainoastaan tän akuston. Okei. Ja sit ajossa käytetään niin myöskin näitä akkuja Joo. jonkun verran. Just näin. Katsotaan täältä tänne puolelle. Tässä on nyt koneen etupuoli. Siellä on hydraulipumppu. On hienosti tehty rosterista nuo kamppeet. Ja siinä on hydraulipumppu on tuommoisella vetoakselilla tuolla. Tuolla on hydraulikan magneettiventtiilit, tuossa painemittari. Tuossa on varmaan hydraulisäiliö sitten tuossa ja siinä on paluusuora. No se on itse asiassa saman ohjauksen, kun ne on Joo, erikseen. okei, ne on eri piirret, just näin. Ja siellä on ohjauksella eri pumppu, se on Joo. tuolla alla. Tässä on nyt tässä lauhdut Joo. välissä. Joo, kun lämpeni tää hydrauliöljy, niin Joo. eli se se, tulee niinku- tässä on päätankki. Just näin, eli tässä on tankki tässä alla. Ja tuolta Täältä tulee niinku jäähyväsi, menee tästä ja sitten se lähtee pihalle, se menee, täältä tuolta menee ulos tuolta. menee pakoputkeen. Niin, siinä tässä on märkä pakoputki siis. Joo, kyllä. Ja tässä näkyy näitä kaaria, mitkä äsken näkyy siinä valokuvassa myös. Näin. No, perä on muutettu silleen, kun sehän oli, Joo. nehän oli poikkastu tasaperät. Tuossa on akusto. No siinä on vaan, tuolla on 900 amperia tuolla sisällä akusta. Joo. Tää on vaan Just koneen näin. Joo, koneakusto, kyllä. Ja tämä on mikä? vesisäiliöt. Vesisäiliö. Just Mutta näin. tuolla keulassa on puolella alla 3,5 litraa, mitä käytetään nyt Joo. talousvetellä. Ja siinä on toinen siellä sun takana. Ja tuossa on sitten peräisin akseli, se on hydraulinen, siellä näkyy hydraulisylinterit tuolla. Joo. Noin ja noin. Ja siinä on sitten tuo asennon tunnistin tuossa. Joo. Tuo boksi, missä on tuo. Ja tässä on potkuriakselin läpivienti täällä. Menee tuosta läpi. Siinä on laakeri tuossa, tuo musta mötikkä, mikä ottaa paineen vastaan. Et siinä on vetoakselin pätkä tuossa. Ja siellä on kytkin, joka näyttäisi olevan... Minkäs merkkinen tuo kytkin muuten on? Joku en muista. Masson. Massoni joo. Joo. Semmoinen. Maksimilämpötila on 50 näkyy tuossa, niin kuin se yleensä on. Sillä on lauhun tulossa. Takaa. Niin, tässä on potkuritunneli myöskin takana täällä. Eli tätä paattiahan voi ajaa sivuuttaen ihan niin kuin kohtuullisessa tuulessa vielä. Eli siellä on tuosta siellä on hydraulimoottori tuolla, sitten menee akseli läpi ja siellä on potkuri täällä tunnelissa. Siis tää on sama kuin keulapotkuri, mutta se on täällä takana. Siinä on sitten ihan normaali Thermaxin kattila ja Oilonin öljypolti.
Samsonin kiertovesipumppu. Sanon täältä näin ulkoa näkemättä sitä, että se on Samson-merkki. Olen ollut putkialalla. Ja tämähän nyt on. Tää on V. Onko tää minkä? 14 litran V8 DS. Niin oli DS, just. Kaniahan se olikin. No. Just. Se on komea kone. Se on lyhkäinen ja siinä on teho. Tossa on ahdi. Siinä on ilmansuodatinkin vielä paikallaan itse tuossa noin. Ja kyllä sillä menee. Näin. Siellä on ilmeisesti tuo säiliö, mikä tuo vanha. Tuossa on paisuntasäiliö glykolikierrolla. Joo, tuolla on pohjaventtiili. Joo. Onko tässä 1 vai 2? 1. Joo, sehän riittää. Tämmönen oli kuulkaas konehuone tässä. Mut hei, kiitos alusesittelystä ja hyviä meripäiviä vielä tässä, niin nähdään.